Terve, se olisi nyt perjantai, kello on jotain yksi tällä hetkellä. Mä oon ollut nyt puolisen tuntia hereillä sen verran, että no, aamukahvit saanut vetästyä naamariin. Tuli tosiaan viime yönä nukuttua, niin 11 tuntia, mikä on ihan hyvä aika, just sopivat yöunet meikäläiselle. Tosiaan tässä on nyt ollut vähän tämmöistä aika sitkeitä syysflunssaa liikkeellä. Tullut tänäänkin taas vähän pärskittyä. Pitää varmaan jotain Finrexiä niin sit vetää illemmalla. Että olisi sit huomenna vähän paremmassa kondiksessa. Ja tosiaan tää päivä nyt menee sitten ihan, vaikka onkin perjantai, niin. Tai pitäisi mennä suunnitelmissa, että menisi ihan rauhallisissa merkeissä. Yleensä aina kun mä sanon näin, niin ilmaantuu sitten jotain houkutuksia jostain suunnasta, mutta sanotaan, että ainakaan itse en kaljakauppaa tänään kyllä lampsi. Muuten on mennyt ihan jees. Vittu kun tämä aika menee niin nopeasti jotenkin. Tuntuu, että karkaa päivät ihan käsistä. En tiedä. Viime lauantain ei ollut treenejä, koska basistilla tosiaan vähän tuommoisia vahvistin ongelmia, mutta nyt ne ilmeisesti on korjaantunut, koska huomenna sitten nuo treenit olisi tarkoitus olla. Ja sitten olisi tarkoitus myös vähän ottaa niin sanottuja promokuvia. Niin. Ja joku sellainen kuva, minkä voisi laittaa sitten tuohon meidän EP:n niin sanotuksi kansikuvaksi, vaikkei sitä nyt niin kuin fyysisesti enää missään julkaistakaan. Niin ihan jotain, kun sit varmaan sit YouTubeen jossain vaiheessa menee jotain matskuun. Niin. Siihen olisi ihan jees saada sit joku semmoinen niin sanottu kansikuvasysteemi. Joo. Sitten pitäisi jossain vaiheessa vähän meikäläisten lokoakin muokkailla. Mä sanoin, että mä voin ottaa sen vastuulleni. Mulla tos koneella semmonen ihan suht ok niin sanottu piirto-ohjelma, millä mä voin sitten alkaa kehittelemään uusia ideoita. Pitäisi saada tosta vähän semmonen enemmän meen näköinen. Ja sit huomenna tosiaan olisi tarkoitus mennä kas Poriin. Siellä on semmoset pienet Halloween-bileet tai illanistujaiset. Pääsee näkee sitten taas vähän semmosia tyyppejä, mitä ei tule nähtyä niin usein. Niin senkin puoleen. Niin ihan hyvä nyt ottaa tänään sit iisisti. Ja hoidaan tätä flunssaa helvettiin ja nukkuu sitten ensi yönäkin kunnon yöunet. Ja muutenkin viettää nyt semmoista elämää, ettei nyt turhaa sitten stressaa tai hätiköi yhtään mitään. Jääkaapissa kuitenkin safkaa sillä lailla pärjäilee ja näin edespäin. Ei tarvi sitten enää välttämättä lähteä yhtään mihinkään. Tai no tietysti roskat vois viedä, että sais jossain vaiheessa sitten ulkonkin käytyä, mutta se on nyt aika pikku juttu sitten. Helvetti, kun nämä jutut tulee aina tässä loppukuussa. Nämä kaikki menot, niin mä joudun nyt taas sitten vähän, no sanotaan, että lainarahoilla nyt vedellään, mutta. Mutta. Se on helvetin hienoa, että ihmiset on valmiita jeesaa meikäläistä. Kun aika harvoin mäkään täältä Harjavallasta mihinkään pääsen. Tai kyllä mä pääsisin, mutta siis ei ole nyt oikein mitään semmoista ohjelmaa ollut missään muualla. Niin. Ja tosiaan maanantaina kävi toi Kelan tyyppi taas täällä, mutta tosta ei ole nyt sinänsä mitään uutta kerrottavaa, että sitä samaa lätinää se nyt on aika pitkälti. Ja sitten ensi maanantaina se tulee taas uudestaan. Mä voin sitten tosta jutusta kertoa, kun no jutut alkaa etenemään johonkin tai jos jotain uutta tulee, mutta
mutta kuitenkin. Niin kuin varmaan huomaatte, niin mä oon vielä vähän puolivaloilla. Mulla on vähän semmonen ongelma, että semmonen ongelma, että mulla menee tuohon heräämiseen aina niin saatanasti aikaa, vaikka mä aamukahvit olisin saanutkin vetää. Sitten kun kellokin on kuitenkin vasta yksi ja mä oon enemmän ilta- ja yö ihminen, niin mä jotenkin ihan pihalla tuon valosan ajan. Mutta onneksi tuolla ei paista sentään aurinko. Tuolla on nyt tommonen mukava synkkä ilma. Ja näin edespäin. Just semmonen, että tänään voisi keskittyä vähän tuon kitaran soittoon ihan kotosalla. Ajattelin nyt alkaa sitten, kun alkaa olla setti kasas ja näin edespäin, niin pikkusen hiomaan noita taktiikoita. Biisit on kuitenkin hallussani. Vähän noita soittotyylejä ja muita kuntoon, jos nyt jossain vaiheessa keikkaakin alkaisi hommailemaan, niin vähän niin kuin varmistan selustani, että ei sit tuu mitään, toivottavasti mitään isompia ongelmia, kun toi aika koittaa. Mutta se on sitten sen ajan murhe. Tai murhe itse asiassa, ilo voisi sanoa, koska siihenhän mä oon pyrkinyt, tai se on ollut haaveissa jo ala-asteikäisestä lähtien, tai niin ala-asteikäisestä lähtisin, mitä helvettiä mä synkät lähtien, niin, että joskus olisi bändijuttu ja sitten pääsis tekemään keikkoja ja näin edespäin. Tupakan polttoa. Yrittänyt vähän vähentää. Se onnistukin hyvin 2 päivää. Tässä mä taas vetelen saatan. Helvetti, kun nämä niin sanotut aamut, tai siis nämä heräämisajat on aina pahimpia, että tulee vedettyä enemmän. Niin, no ehkä vielä joskus. Joo, tosiaan huomenna tarkoitus Poriin mennä ja sidät sitten sunnuntaina junalla takaisin. Tuossa tulee taas vähän semmonen pikkusen pidempi reissu. No ei se sinänsä mulle pitkä ole, mutta pitää nyt huoltaa toi Elvis sitten taas sillä lailla, että keksi sillä aktiviteettiin ja näin edespäin, että se sitten pärjäilee täällä sen ajan. Ja itselläni ostin mä ostin tämmöset pari. Kaksi tämmöstä valmista makaronilaatikkoa. Mä vetelen ne sit huomenna ennen lähtöön. Ei tarvi sitten ruokapuolta sillain stressata, ei tarvi kokkailla tai mitään muuta tossa helvetin kiireessä. Sitten Elviksellä täällä. Viskassin kissan maitoa. Se ei nykyään enää hirveästi tikkaile tai niin paljon kuin ennen, koska tuossa joku resepti uudistettiin. Ja sä, tai tiedätte varmaan kissat. Ja sit mä hommasin sillä vähän kriimis kissan herkkuja, mitä mä nyt en ota esille, enkä ala näyttelemään, koska sit toi raukkaparka luulee, että mä oon antamassa niitä nyt sillä. Mä ajattelin säästellä niitä vähän huomisen herkuiksi sitten, niin se voi vetää niitä suruunsa, kun joutuu taas yksin jäämään. Mutta kyllä se pärjää, se on aina ennenkin pärjää. Tarpeeksi vettä ja kuivan vakavaa ja kaikki herkkuun. Mä oon vähän tämmönen, mulla tulee huono omatunto, jos mä joudun jättää se pitkäksi aikaa yksin, niin mun pitää keksiä sillä aina kaikkea kivaa, että se ei ole surullinen. Voi kuulostaa ihan hölmöltä, mutta näin se vaan on. Mitäs tää sankari möllöttääkin? Moikka Elvis. No niin. Hän sai sanottua terveisensä ja ei mullakaan varmaan tässä mitään se ihmeempää on. Niin. Ei. Niin. Vähän hiustyyli nyt taas muuttunut lyhkäisemmäksi. Se oli ihan jees. Koska toi saatanan pehko hiosti niin helvetisti. Meikäläisellä kyllä aina tapana
vetää ihan helvetinmoista vauhtia, kun mä vaikka kauppaa menossa tai jotain. Monta kertaa kuuluu, että saatanan pikakävelijä, mutta mitä helvettiä, että kuka pakottaa vittu seuraamaan meikäläistä. En tiedä. No, ihan sama. Mä taidan nyt lopetella tän tähän ja mä palailen asiaan, jos tulee vielä jotain mieleen. Näihin kuviin ja näihin pöllähtäneisiin tunnelmiin. Terve.